laitetaan se tippumaan. Taustalle tellas oli suhisemaan, kaapille kuppi valitsemaan. Se on palkitsevaa kun pääsee muukin kallistamaan, mut vielä joutuu hetken odottaa. Nimittäin koko pannullinen tulossa, hommat on vast kupissa, kun Juffelinit on mun kupissa. Ja sekä maito tilkka vai ja sitä pilkkaa, koska tätä mukaan pitää syödä mustana. En kuuntele vaan sekoita, mietin niitä hyviä kelloja ja maailman menoja, joista jaksa nyt hiketyy. Mä haluu keskittyä vaan tähän hetkeen, biitti letke potki, ei saa kahvi hotki tai se vatsa poltta kun notski. Edetään siis hitaasti, hiotaan tästä hetkestä timantti. Eli lisää kahvikuppi uutta kasumankaa, niin paljon hyviä, että nexti on vaikeeta valkkaa. Silti kokoelmas niima kasvu puuttuu, mä oon ikuisesti PA, eletään menottu muuttuu. Koska vanhat kasvuttuu paala, hintavia ja uudet julkaisut ei oo, nekään ei oo ilmassia. Mut mieluummin mä tuhlan massit kun lataan netiltä laittomasti. Mä hoidan levyt hoidessa kahvit, niin voidaan kupit kädessä fiilistellä. Lisää kahvit tullaan keittämään, sehän on selvää. Ota kassu, laita soimaan, laita vettä kiehumaan. Suoritin pussipaikan levot, alkaa kahvi lappamaan, sit kahvi tippumaan. Voit mennä istumaan, ei kestä kauaa. Suhisevat sumpii hetket aina hyvältä soundaa. Kotona tai kaupungilla, kassu ja kahvia mun mukana. Voit Walkmanista kuunnella ja kahvilla läpät alas huuhdella. Kansi tsekkaa kyllä Kofikalliosta, hyvän kahvin lisäksi sä voitit kertoo tyylit kassu josta. Ja Juhannet Nyström kata ja nokauta, sielt voit betoni posu myös joskus tunnista spotata. Mut en mä tee kahvia, mä blokkaan ja tiskaan, mut eipä haittaa kunhan saa kahvia liksaa. Ja tälle annan faijan mestalle ilmasta mainontaa ja samalla sanon missä stadissa hyvä kahvi saa. Ja ihanaa kahvilla on myös tosi ihana, hyvällä mestalla nimittäin stadi takapihalla. Hyvä sut sykä selkä poljekkaalle satamaa, ilma on lämmin eikä tänään 5 alkaa satamaan. Ja sehän sopii vallan mainiosti ihana kahvilla, smoothie kesänne spotti ja nyt multa loppu happi. Missä mun kikidi kassetit, missä mun ikidi mikidi rikidi digidi kahvi? Omistettu kaikille hyville kahviloille ja hyville kassetteille. Ota kassu, laita soimaan, laita vettä kiehumaan. Suoritin pussipaikan levot, alkaa kahvi lappamaan, sit kahvi tippumaan. Voit mennä istumaan, ei kestä kauaa. Suhisevat sumpii hetket aina hyvältä soundaa.